Let's get ready to rumble! Sitten lähtee. Morjesta! Me ollaan tänään tultu jututtaa herra Rane Raitsikkaa. Tervetuloa! Tervetuloa, kippis. Cheers! No aivan mahtavaa, että pääsit paikalle niin kuin kiireiden keskellä. Kyllähän tällaisella aina on aikaa. Eiks niin? Mitä kuuluu? Kuuluu helvetin hyvä. Tässä nyt mennään vähän tämän koronakuvion niinku vähän ylämäkeä, alamäkeä, että onko keikkoja vai ei ole keikkoja. Nyt meillä on niinku 1,5 vuotta sitten julkaistun levyjulkkarit on ensi keväänä. 3 tavastia on niinku 5 vailla loppuun myyty nyt jo. Ja mutta jännitetään, että saaks niitä edes tehdä, mihin tää nyt menee. Tää on kyllä just näin. Pojalla olisi huomenna olisi peli pelaa näistä Pelsujen junnuissa, niin olisi Tampereella, mutta siellä on vähän koronaa kanssa ja tää nyt on. Mutta jotenkin mä oon kelannut silleen, että se nyt on mitä se on ja selviää kun selviää ja porskutetaan eteenpäin. Ja mä oon tehnyt musaa silloin kun ei pääse keikolle, niin kyllä meillä on kohta mössölläkin, kalenterin mukaan ainakin. Päästiin veivaan. Niin. Sitten on vähän valoa tunnelin päästä, livekeikatkin rupeaa pikkuhiljaa taas olemaan. Niin. Ja se on kuitenkin muusikolle aika olennainen juttu, kun nykyään myydään enää levyjä ja striimauksista. Ei mennä siihen, mutta 1 miljoona striimausta ei ole hirveästi, kun sä jaat sen bändin kesken ja verot veke, niin se on siis niin kuin naurettavan, hävettävän pieni summa. Radiosoitoista ei saa paljon, niin keikat on se, mitä pitäisi pystyä tekemään. Niiltähän se fyrkka nykyään. Meidät on sentään, kun aina sanotaan, että rock ei ole enää vaarallista, niin nyt meidät on sentään, tiedätkö, luokiteltu vaarallisimmaksi jutuksi siellä. Varsinkin jos jengi tanssii. niin, kyllä. Joo. Me ollaan duunattu aina meidän vieraille pikku tämmönen ylistyspiikki. Okei. Ja me ollaan duunattu sullekin ja se tulee nyt sitten tästä. Hyvät naiset ja herrat! Seuraava guest on kitarasankari, joka on vinguttanut itsensä losiin. Tämä sankari valoitti American from coast to coast. Mitä on coveroinut muun muassa Nirvana ja Pearl Jam. Losissa kikkailut itsensä kiekkopiireihin. Salanimellä tietenkin. Legendaarisen Los Angeles perseenreijät luoja. The one and only. Rane Rait. Leola. Harri Antero Jäntti. No Tervetuloa. Tervetuloa vielä kerran. Aika vahva. Tuolla mennään. Tää on tää alkuspiikki, niin rikkoo vähän tää jäätä, niin ei niin jäykkää se. Joo. Me nollataan itsemme heti kärkeen. Mut me ollaan lähty aina, kun meillä tää löyhästi ainakin jääkiekkoon liittyy tää meidän videopodcast, tai miksi tätä ikinä sanotaan, mä en vielä tiedä, niin me ollaan lähty semmoisella vapaalla maalailulla, että minkä näköinen peli on jääkiekko. Minkä näköinen peli? Tai minkälainen? Joo. Okei. Nykyään se on aika siistiä. Siistiä ja nopeeta. Ei siinä mitään. Se onhan, kyllä mulle toimii. Mulle se on ollut tärkeä. Sanotaan näin. Se on aina ollut junnuna. Halosen Nikke, nyt ollaan Lahdessa, niin se oli mäkihyppäjien päävalmentajana täällä, mutta me asuttiin samassa stadissa, siis samassa talossa stadissa, niin se järkkäsi meillä aina
jäädytti kentän pihalle. Sieltä lähti niin kuin pihapeleistä ja sitten vuosikymmeniä myöhemmin, kun mä raitistuin Losissa monen katkon ja erinäisten vaiheiden jälkeen, niin elämä oli niinku, mä olin ollut kodittomana ja niinku, olin tosi siinä piti muuttaa tosi paljon, että on mitään jakoa. Niin se tuli ihan se Niken pihapelit, tiedätkö, jutut, niin tuli suoraan selkärangasta. Mä aloitin lätkäjengiä ja niinku, sain niinku, täytettyä elämään sellaisia aukkoja, mitä tartti täyttää jollain järkevällä. Niinku, tehdään jotain hyvää sen sijaan, että tehdään sitä, mikä on niinku, mulle huonoa. Ja se niinku, loksahti paikalle. Mä olin niinku, huuruiluvuosien aikana, mä olin tehnyt kuitenkin Leo Lahteen ja seurannut NRI ihan niinku, koko ajan todella lähellä. Ja sitten kun raitistui ja tuli Suomeen, niin mä oon pelannut koko ajan. Se on kulkenut tossa. Katsoo, mun on aika pieniä skidejä, niin on 10-vuotias vetää niin kuin Pelsu U11, niin se on ihan samoilla jäljillä. Et me muutettiin tänne Lahteen, niin me jäädytetään kenttäpihaa ja painetaan menee isät, pojat ja tulisia matseja ja vaimo huutaa syömään. Kukaan ei kuule mitään, pelit jatkuu. Se on tärkeä juttu. Mä käyn pelaamaan paikallisesti kyttien kanssa täällä ja palomiesten kanssa ja pelsujen vetskujen kanssa. En mä tiedä, olisiko se sit hyvä vastapaino jotenkin musalle tai mikä siinä on, mutta siinä on vähän samanlainen homma, kun tiedätkö, kun sä menet soittaa, niin sulle ei kyllä niin kuin arjen huolet ei pyöri mielessä. Ja tuossa lätkäskin on vähän sama juttu, että kun sä loikkaat sinne ja pelaat ja hengaat häiskiekaa pukuhuoneessa ja läppä lentää, niin se on makea maailma ja mä tykkään siitä. Onko se vähän niin kuin jopa hengenpelastaja ollut sulle sitä? No siis siinä kohdassa todellakin oli. 8 mestaruutta klaarattiin kuitenkin Losissa ja siellä oli parhaimmillaan, meillä oli 5 jengiä ja vieläkin ollaan hyviä frendejä. Tää perseenreikä homma, niin mitä tää nyt niinku tärähti siinä siis? Vieläkö se pelaa siellä? Tää lähtee saman tien näille linjoille. Pelaa. Siis meillä oli, mä aloitin siis, mä olin raitistunut, mä olin yhdessä paitalafkassa, tehtiin bootleg-paitoja Hollywoodissa. Freddie Roachin sali, Wild Card Boxing, by the way, missä on niinku kovimmat nekkaajat. Käy Manny Pacquiao ja Tyson oli siellä ja Freddie Roach on siis legendaarinen nyrkkeilyhäiskä. Ja meillä oli sen alakerrassa oli sellainen paitafirma, missä tehtiin bootleg-paitoja ja kunnes sitten sielläkin vähän rytisiä tuli lakisyytteitä ja muita, mutta meillä oli sellainen brittikundi, kenen kanssa puuhattiin sitä. Mä katsoin yksi päivä, saatana silloin Kingsi kaulakoruja. Mä ajattelin, että saatana. Se oli Foodies Hooligan, vanha Chelsea Headhunter. Joo. Niitä oli muutama Cambridge ja Chelsea Headhunter ja ne oli niinku vetäytynyt siitä myllytysjutusta ja päätynyt Losiin ja rankkoja jätkiä, makeita tyyppejä. Ne itse asiassa teki, kun se alkoi tulee reivejä ja tällaisia futisjäbät, niin ne otti niitä haltuun ja niin vähän jakeli siellä systeemeitä ja teki telttoja ja jengi bailasi ja se oli iso juttu silloin. Joskus olisiko 90-luvulla, en tiedä, mutta sitten tuli paikalliset gangsterit, otti sen niiltä. Sanoi, että nyt on sota, tämä on meidän homma. Jäbät katsoi, että ne ei ollut paljon, tiedätkö, lähtenyt haneen aikaisemmin, niin sanoi, että tätä taistelua ei kande käydä ja muutti Hollywoodin ja alkoi laittaa telttoja Hollywoodin tapahtumien päälle ja siitä kovin jätkiä duunaa juttuja. Mä katsoin sen, että jumalauta, että nämä on siistejä häiskiä, ne tykkää lätkästä. Sanoin, että joo, että me ollaan pelattu rullalätkää, tuu pelaa meidän kanssa rullalätkää. Semmoinen meistä kuin Avenues, se on niinku myös
historiallinen katujengi ei ollut ihan turvallisinta mestaa, mutta me painettiin siellä Meksikon cholojen keskellä, tiedätkö, katulätkää rullaluistimilla. Tiedätkö, jämmät kattoo siellä kulmiin, what's up? Wow, mitä nää duunaa? Tämähän pitää viedä jäälle. Otettiin selvää, siellä on niinku paikallisissa halleissa on liigoja. Ei silleen, että sä pelaat yhden matsin tässä hallissa ja meet tonne, vaan se on Pickwick, Burbankissa, heillä on 5 eri divisioonaa, siellä on, mennään tonne. Ja pantiin jengi kasaan ja meillä oli selkeästi heti vähän erilainen tyyli kuin muilla ja barbecue-matsin jälkeen siellä shortseissa tietenkin hallille ja usein meni aamuyöhön asti ja taitoluistelijat tuli aamutreeneen. Mitä hirviöitä täällä pyörii? Ei voi olla totta. Se oli loistavaa. Mä soitin sellaisessa bändissä kuin The Hangman siihen aikaan ja meillä oli Social Distortion, mahtava paikallinen bändi. Mike Ness, joo, tiedätte äijän, niin about niin kova jätkä kuin mistään löytyy. Me oltiin, Ness oli pummannut meitä rundille ja meillä on just eka kausi, me ollaan saatana playareissa ja sit on niinku West Coast lähtee länsirannikolta kiertue ja jumalauta, siellä oli armenialainen jengi, Ararat, vähän kuumempia kavereita. Me klaarattiin Ararattiin ensimmäisen kierroksen ja sitten oli toinen jengi ja mä jumalauta, että mä ehdin just tonne soittaa ton ja ton keikka, mutta sitten tuli venäläiset Russian Red Knights, punaiset ritarit tuli vastaan finaaleissa ja mä et vittu, että nyt vaan niin on kehdattava sanoa, että mä lähden pelaamaan lätkää. Me skipattiin pari keikkaa ja se meni ihan hyvin. Mä tulin sinne, klaarattiin, se oli 3 voitosta ja voitettiin mestaruus ja sitten mä lähdin takas kiertueelle. Se oli siihen aikaan joukkueen nimi oli Droogs, kun nämä englantilaiset diggas Droogs eli Clockwork Orange. Joo. Niin siinä on sellainen legendaarinen kuva, kun ne jätkät vetää tunnelissaan se pesäpallomailan kanssa, niin me vaihdettiin ne lätkämailoiksi ja sitten selas luki what shitty team you're playing for. Me ollaan champpeja, kun voitettiin, niin teet sellaisia teepaitoja. Sitten klaarattiin siitä, mentiin eteenpäin divisioona kerrallaan ja sitten alkoi tulla aika kovia pelureita ja sitten aina toiset jäi alempaa jengiä, rakennettiin uusi jengi ja mä menin ihan sinne ykköseen asti. Ja sitten 10 vuotta mä ehdin puuhaa sitä siinä aika tarkkaan ja sitten kun oli aika lähteä himaan, se tuli aika yllättäen sitten aika nopea silleen, että meillä oli Euroopan rundi. Mä en ollut käynyt Suomessa periaatteessa 80-luvun jälkeen, että siinä oli yksi semmoinen nopea juhannuskeikat jotain 90-luvun, olisiko 92-93. Mutta se oli vaan sellainen aika sumussa tuosta ohi, mutta niin kuin Suomessa mä en ollut, niin kuin, nämä lätkäjävätkin käy kesäsin täällä. Et mä vedin yhteen putkeeton. Mä olin niin kuin parikymmentä vuotta veke. Ja siinä kerkii tapahtuu. Siinä ehtii tapahtua. Sitten oli Euroopan kiertue, niin mä tein, sanoin, että jumalauta, se alkaa Suomesta. Että buukkaa siihen pari viikkoa siihen alkuun. Mä tuun tänne näin ja Suomi näytti tosi erilaiselta. Tosi paljon nastenpikseen Kekkoslandia, mistä mä lähdin kiitään junnuna. Että jumalauta, tää on makea paikka. Sitten soitettiin se rundi ja mun sen aikainen jenkkivaimo lensi tänne ja vietettiin pari viikkoa tuossa ja se aina sanoi, että ihan ok mesta, mutta se on Beachy Mimmi San Diegosta sanoi, että ei mitään jakoa. Jos joskus... Melkein biitsi, mutta se on vähän jäässä. Niin, että voin mä viedä sut tonne. Käydäänkö Kalajoella? Voit surffaa. Se sanoi vaan, että jos joskus tulee sellainen tilanne, että pitäisi lähteä himaan tai muuttaa himaa pysyvästi, niin sanoi, että ei mitään palaa. Meillä oli muutenkin vähän silleen tilanne, tai jotenkin vähän hyytynyt se avioliitto, mulla jäi vähän kaivelemaan, että täällä voisi olla ihan nastaa Suomessa. Sitten
mä menin takas himaan ja mietin siinä itse asiassa Samin Jaffakaan puhuttiin siitä, just oltiin kaverin muistotilaisuudessa eilen. Ja Sami oli meillä, ne aloitti Monroen sitä soolobändiä. Ne aloitti sen Losista, ne treenasi Losissa, niin Sami asui meidän vierashuoneessa. Vietettiin siinä joku kuukausi kimpassa ja mä vein sitä takas lentokentälle. Se lähti takas Nykiin, niin mä sanoin siinä matkalla, että vittu musta tuntuu, että mä otan takas Suomeen. Sitten me oltiin kummatkin 80-luvulla jo lähdetty veketään, just niinku, että mitä? Se oli niin haaviauko, että häh? Mistä? Mitä tää on? Että mistä sä puhut? Ja mut nyt kävi näin. Ja sit mun nykyisen vaimo, meillä oli vähän, tiedätkö, hyviä frendejä, me oltiin tavattu New Yorkissa, että jos ollaan vapaita agentteja samaan aikaan, niin ehkä voisi tehdä jotain siirtoja. No sit kun mä päätin lähteä, niin jäbät miettii, että mun niinku legacy, että mä oon ollut se jengi kapu ja pyörittänyt sitä, että meillä oli sellaiset, me oltiin tehty, mulla oli perseenreikäpaitoja. Ja Sami vei yhden Conan O'Brienille, joo, sekin piti tehdä. Ja sille sanottiin muuten, että se on suomalainen proverb, että se on niinku, sanotaan, että se on niinku, tarkoittaa sisu. Conan katsoi perseenreikä hoofeen. Thanks a lot. Meillä oli niitä paitoja ja jäbät miettii, että voi helvetti, että jos sä lähdet kiitää, niin tässä pitää nyt tehdä niin, että muutetaan tää jengin nimi perseenreijäksi. Tää on nyt tää sun legacy ja elämää tänne Losiin. Ja no mentiin sillä, no sitten ne joka vuosi ne kirjoittaa sen sinne vähän perseenrekkä. Siitä on niinku sieltä I puuttuu jo ja ei mitään, sit mä oon jo täällä, niin Hesarin Mimmi soittaa mulle, että mä olin tekemässä Losissa haastattelua, tällaista joku tuottajajäbä. Mä en muista nyt, se pitäisi muistaa sen nimi, mutta ison levyyhtiöllä diili ja suomalainen kundi sillä menee luja Losissa, niin lujaa, että Hesari lähtee sinne tekemään siitä juttuja. Ja sit se oli niinku jutellut sen jäbän kanssa, sanoi, että joo, että mä pelaan sellaisesta lätkähengisestä erittäin outo juttu, että sen nimi on perseenrekkä. Sitten se haastattaa, että joo, kyllä kuulostaa oudolta, erittäin oudolta. Sitten se tuli Suomeen, niin se mietti vähän aikaa, se soitti mulle, että onko sulla jotain tekemistä kanssa? Mikä homma tää on? Ja siellä ne jyrää komeasti. Burbankin Pickwick. Hyvä projekti, että kun mennään Losiin, niin päästään perseenreijän lätkämatsiin. Menkää ihmeessä, joo, menkää ihmeessä. Ne vetää jokeripaidat päälle. Säilyö ja Keke oli jokereissa duunissa silloin, kun mä tulin tänne, niin se lahjoitti mulle niille niinku pelikamat, että lähdepä nää perseenreijät. Okei, tehdään näin. Pelisilmää, hei. Kyllä todella. Hyvä. Meillä tosiaan sloganina on ollut aina tää ruokaa, rokkia, jääkiekkoa ja taas saadaan muutama ruutu siitä tästä täytettyä, mutta jotenkin tänne löyhästi pitäisi niinku ruokakin saada ujutettua, niin minkälaisia niinku ruokamuistoja Losista? Oliko siellä jotain hyviä street food-mestoja, ravintoloita, mitä niinku ehkä kannattaisi käydä katsoa? No on. Pystyssä. Niin. Siis tässä on ollut 10 vuotta ja Losissa on tapahtunut tosi paljon. Siellä on mielettömästi kodittomia, esimerkiksi Venice Beach, niinku nuoruuden niinku kuningasmesta, niin katsotte YouTubesta What Happened to Venice Beach -videon, niin semmoinen puolituttu saksalainen kauppias on niinku tehnyt, se on 8 minuuttia What Happened to Venice Beach. Se on ihan mieletön, se on semmoinen zombi pahvilaatikko kylä, ihan tosi rajun näköinen. Nyt ne koittaa siis kamppailla sitä kodittomuutta vastaan siellä ja sitten kun ne on omia kaupunkejaan, että tiedätkö, että niissä on eri lait, tiedätkö, että West Hollywood ja kaikki niissä on niin omat lait, että sulla on niin kuin Venice, niin siinä on Santa Monica, siellä on eri laki, Culver City eri laki, Venice eri laki, niin ne on niin kuin silleen, että tällä puolella tietä ne voi olla ja tällä puolella ei, ja sitten siellä on tiedätkö, mielettömät mestat, mutta kai ne nyt, no en tiedä.
niin miten ne Jenkeissä yrittää hoitaa sitä, että siivotaan sen vaan edelleen syrjemmälle vai No niin se oli aikoinaan. Niin se oli aikoinaan. Hollywood siinä, mä asuin kiinalaisen teatterin siinä ihan niinku klassinen Hollywood Boulevard, niin mä asuin siinä takana 7 vuotta ehkä. Niin se oli siis crack dealereita, jengi huoria heti pimeän tulon jälkeen. Aivan 18th Street Gang pyöritti sitä aluetta ja siellä oli siis yhdet maan korkeimmat niin kuin murhaluvut. Se oli todella heavy mesta. Arnold Schwarzenegger tuli kuvernööriksi, niin lanas ne vaan kaikki sivuun ja nyt siihen on rakennettu ne, missä pidetään Oscarit ja kaikki nämä mielettömät teatterit siihen viereen, mutta ne vaan siirtää niitä. Sehän on vähän, silloin kun mä muutin sinne, niin siellä oli paljon kodittomia, koska Ronald Reagan oli laittanut hullujen huoneet kiinni, säästänyt vähän fyrkkaa ja jengi paino siellä on lämmin, niin joku radio päässä, se on se radiojäbä ja erikoista touhua. Mutta Lonsista löytyy siis ihan mitä vaan. Mä olin en ole enää kyllä, kun on family-kuviot ja muut, mutta mä olin jossain vaiheessa, mä olin kasvissyöjä. Mä mietin, että mä oon niin pitkälle, että se 100 kilsaa, niin sieltä on 100 kilsaa ulos, että nyt on parempi alkaa tekemään jotain terveellistä keholle, että se jaksaa rullaa eteenpäin, niin mä rupesin vetää tosi terveellistä safkaa ja etin mehulingot lauloja ja tyykitettiin menee siellä. Mä asuin sen Gene Troutmanin kanssa, se oli Queens of Stone Age rumpali ja huikea äijä. Se raitistui niinku vuosi mun jälkeen ja me niinku tsemppailtiin kimpassa. Se on edelleen ihan mahtava hyvä frendi. Niin ruvettiin tutkimaan sitä juttua, että mitä sieltä löytyy. No jumalauta, sieltä löytyy siis ihan mitä vaan. Mä diggasin enemmän siitä vähän kärrysemmästä kaupungin puolesta, mutta siinä pitää vaan tutkia tosi paljon. Mutta Losi on semmoinen mesta, että jos sä haluat, ei ole hirveästi niitä paikkoja, että sä menet aamun surffaan ja sä voit mennä lumilautaille iltapäivällä. Et se on pari tuntia Big Bearille ja sieltä löytyy siinä on mountainit, nehän näkyy niissä postikorteissa lumijutut siellä takana, niin siis siellä on ihan mielettömät mestat. Jos tuosta jotain poimii, niin tuntuu, että varmaan rockereiden keski-ikä rupeaa kasvamaan, kun ruvetaan jo miettimään vähän tällaista terveellisyyttäkin tässä hommassa sitten varsinkin vähän vanhemmilla vuosilla. Niinpä. Joo. Eilen käytiin hautaa Kaltio Timppa, että se tavallaan, että ne ketkä ei klaarannut suunnanmuutosta jossain vaiheessa, niin niitä on kyllä sit tippunut tosi paljon. Että me tehtiin Lama, mun vanha punkkibändi, semmoinen käytiin Brasiliassa soittaa ja soitettiin vähän Suomessa silloin, kun mä tulin takaisin. Niin se on ainoa bändi, missä mä oon soittanut, mistä kaikki on siis elossa. Hengissä, joo. Joka muusta bändistä on lähtenyt 1 tai 2 jätkää. Aika raffia. On. Todellakin. Ja se, miten siihen aikaan joku vaikka sanotaan 80-luvun se hyppää, että me oltiin, kaikki teki keikkoja Pohjanmaalla näillä tanssilavoilla, että se hyppäsi Smackin dösästä vaikka Popedan dösää ja sitten oli yöbensiksi ja niiden jätki tuli meidän dösää ja sitten nähtiin seuraavalla yöbensiksellä ja sitten tyypit vaihtoi ja sitä tehtiin vuosikausia, niin se viinan määrä, mitä siihen aikaan meni, niin se oli siis ihan kosmista. Se oli ihan järjetön ja se se vei aika monta tyyppiä ja sitten monet on aika heikossa hapessa sitten ne ketä tuossa on, että mä mietin että me tehdään Atomirottaan ihan uutta musaa, että tavallaan että sekin sitten, että jos se tuuppaat menee noin tuhdisti, niin sitten ehkä saa jotain vanhan lämmittelyä aikaiseksi, mutta tuleeko sitten luovuus enää ja uskallus lähteä tekemään jotain ihan uutta, niin se on sitten eri asia. Kyllä.
Hei, vähän tossa tietysti kun me ollaan menossa sinne losiin ja äijä on siellä painanut menee ja mestat ja kaikki tämmöistä hallussa, niin miten rokkipuoli klubi minkälaisia mestoja siellä on, mihin meidän kannattaisi niin mennä käymään, mihin me uskalletaan mennä käymään ettei me ihan heti kato rullata siellä. No se en usko, että ne on mihinkään siis nämä legendaariset Roxit ja Whiskey a Go-Go ja tämmönen, niin ne on siinä Sunset Stripillä ja kyllä se Kande Chiga sitten Rainbow, käytti vetää Safkat Rainbowssa siellä. Moikka, no Lemmi on nykyään patsaana siinä, mutta ennen se oli aina siinä rahakone. Veti jaskakolaa siinä. Niin. Siis siellä näkyy sitä kuvia, mutta se on niin pieni osa, että moni ajattelee niinku losista musakuvioissa, että se on niinku, että se on niinku tämmönen pitkätukkarokkareiden niinku uudelleen lämmittelymesta tai niinku jotain vastaavaa, mutta se oli yksi skene, mikä oli siinä jossain vaiheessa, että siitä vähän aikaisemmin niin niissä samoissa paikoissa soitti Led Zeppelin ja Doors ja tiedätkö, Jim Morrison paino menee, niin et kaikki löytyy sieltä. Et mulle ehkä just ne mestat, mihin ei ehkä niin hirveästi uskaltaisi mennä, niin Kande mennä. Niinku Downtownia ne koittaa nyt elävöittää, siellä on kaiken näköisiä klubeja, mutta siellä tapahtuu niin paljon, että otat LA Weeklyn käteen ja tsiigaat siitä lähiympäristöstä, kun siellä on konserttimestoja, niin aivan varmasti löytyy muutama sellainen bändi, mitä sä oot niinku kelannut, että oispa siistiä, kun näkis ton joskus, mutta ne ei varmaan tuu edes lähelle Skandinaaviaa. Että se siellä oli nastaa. Mä menin niinku junnuna, oli tietenkin me soitettiin just näitä Whiskey ja Roxy ja tällaisia, niinku siihen aikaan oli klubeja joka mestassa ja me elettiin niissä, niinku kävi yössä. Joka päivä. Niin, maanantaina oli yksi ja sit kun siellä on se tyyli, että siellä on niinku, eihän niinku Hollywoodissa, ei siellä ole skidi, ei siellä ole lapsiperheitä, siellä on mitään leikkipuistoja missään, ei siellä on niinku todellakaan. Että siellä on niinku, mun pikkusysteri tuli moikkaamaan jossain vaiheessa, sanoi, että täällä on lapsi. Mä oon niinku, että joo, en ole puhuttu, en ole hippannut, mutta totta. Että siis ei mitään, että se oli niinku täynnä vaan tyyppejä, mitkä tullut sinne kokeilemaan näyttelijäuraa tai muusikojuttua tai jotain hyvin erikoinen mesta siihen aikaan. Ja mutta mä halusin nähdä, niinku, mä tykkään vanhoista blues-äijistä, niin tiedätkö, että Willie Dixon, meillä on tuolla John Lee Hooker, lähdetään tonne tuolla Albert King, lähdetään katsoa sitä, niin sä näet niinku tollasia niinku erikoisjuttuja on mahdollisuus käydä katsoa ja sitten on tietenkin, mä asuin viimeiset vuodet Silver Lake ja Echo Park, niin siellä on niinku Echo ja Spaceland ja tällaisia klubeja, ne listat on kaikki LA Weeklyssä, niin niissä on vähän enemmän silleen, veskikin haisee ehkä vähän pahemmalle. No se ei haittaa kyllä. Joo, kyllä toi kuulostaa, että joku keikka sieltä varmaan löydetään. Kyllä. House of Blues. Katsot, ketä soittaa House of Bluesissa Sunsetilla, niin siellä on. Ne kutsuu sitä House of Nutty Butter Blues. Ota lehti kouraa ja mieti sieltä, niin aivan varmaan löytyy. Päästiin pikkusen name-droppailun makuun, puhuttiin Lemistä, niin sullakin varmaan ne jotkut illat on mennyt siellä näissä legendaarisissa Roxys, Whiskey ja Go-Gossa, mitä siellä on vipereitä ja muita. Niin minkä näköisissä pöydissä tuli istuttua, jos vähän name-droppaillaan? No, Lemin siis alkuperäinen rumpali Filthy Animal oli mun hyvä frendi. Harvoin me just puhuttiin, kun Timppa kuoli nyt, niin puhuttiin, että jengillä on kauhean tarve aina kirjoittaa Facebookiin, että hän ja kaikki. Itse asiassa ne ei puhu siitä tyypistä, kuka kuoli, vaan ne vaan kertoo jengille, että hei mä tunsin sen, tiedät sä. Niin mä hyvin harvoin, mutta silloin kun Filthy kuoli, niin mä kirjoitin siitä pätkän, koska se oli mulle niin kuin tosi tärkeä jäbä. Se hoiti mulle asunnon jossain vaiheessa, mistä ei koskaan pyydetty vuokraa, by the way. Mahlas sen mattamustaksi, niin kuin toi katto. Se hoiti mulle äänärikytkennät sieltä.
Filti osasi vähän säätää, niin siihen aikaan oli semmoinen kaapeli, joku taulu siellä, niin filterit pani vähän johtoi tolleen. Muista eka matsi, minkä mä näin omasta telkkarit ilmatteeksi, niin Bob Probert ja Stu Grimson otti kovan myllyn, oli Detroit Blackhawks. Joo, veti vielä jollain vanhoilla paidoilla, jäänyt mieleen se. Ja mutta siis kyllähän, kun oot samanlainen sähläjä kuin minä, niin kyllä se niinku reilu 20 vuotta pyörit siellä, niin kyllä niinku aika paljon kaiken näköisiä hahmoja tapasia. Ja sitten kun nämä oli Sami ja Timppa ja nämä oli valmiiksi jo niinku Guns N' Roses-tyyppien frendejä, niin sitä kautta sitten niinku tietenkin tutustuu niinku muutamiin niistä ja Steve Adler, se rumpali kanssa oli niinku, sen jälkeen kun sille bändistä veke, niin meillä oli aika vaihderikkaat muutamat vuodet, että se oli niinku siihen aikaan vedettiin kaiken näköistä ja tuhdisti. Ja muistan kerran me oltiin Super Bowl barbecuessa katsomassa jotain. En muista ketä siinä pelasi, mutta oltiin jonkun siellä aina barbecue-bailut ja me oltiin Chigan matsiin ja Stevie kolkutti mun olalle, että mä sain just, en muista oliko se 2,8 miljoonaa vai 3,2 miljoonaa, mutta kun se oli haastanut vanha bändinsä oikeuteen, niin ne niinku settle out of the court, eli ne vaan maksoi sen veke. Ja sanoi, että nähdään huomenna aamulla. No, jos nähdään aamulla, niin silloin se tarkoittaa sitä, että lähdetään hakemaan vähän koukuttavampia juttuja. Sitten mä oon täällä lähellä Stevie, että mä oon ollut 2 kuukautta, tiedätkö, selvinpäin tässä ihan täällä bisselinjalla. Niin sä oot älä huoli, että jos ei olla, tiedätkö, if we're not clean by Christmas, että jos me ollaan niin jouluun mennessä putsina, niin mä maksan sun rehabi. No, Super Bowl on helmikuussa. Oot vähän heilahti siitä. Niin, että siinä niinku puhutaan, että heti niinku se alku on heti niinku 10 kuukauden pätkä, että jos ei olla kondiksessa 10 kuukauden päästä, eli tiesi, että jos ja kun ton nyt avaa ton matopurkin, niin sit mennään. Ja sellaista se oli, että mulla meni monia vuosia ja sitten aina havahtui jonkun mielettömän 1,5 vuoden pätkän jälkeen kodittomana jostain ja sitten onneksi siellä oli muusikoiden avustusohjelma, mikä sitten jeesas ja alkoi lähettelemään hoitoihin. Pakko vielä kysyä se, että kun tuossa on muutama noita Seattle grunge-bändejä ainakin Smackin löytänyt ja coveroinut, niin onko niiden kanssa ollut ikinä mitään tekemistä? No just siitä mietin Lanagania. Mark Lanagan, mä en tiedä, kun luit se kirja, mutta siis se päätyi mielisairaalaan, tai siis se kutsui sitä mielisairaalaksi, mä kutsuin sitä Los Encinosin rehabiksi, mutta me oltiin samassa mestassa. Ja se oli kova Smack-fani, mä en ikinä kertonut sen, jos mä olin Smackissa. Joo. Sitten myöhemmin, kun mun kämppäkaveri Gene soitti Queens of the Stone Ageissa, niin Mark lauloi niiden kanssa. Ja se tuli hengäs meillä aika paljon siinä vaiheessa. Se ei ollut selvinpäin vielä, mä olin ja pari kertaa pyysi radalle ihan vaan niin kuin seuraksi, mä onneksi en lähtenyt. Mutta mitä siellä oli? Mudhoney, Mark oli kova Smack-fani. Siitäkin tuli keskusteltua eilen kavereiden kanssa. Se oli meidän Emily, sen vaimo on mun pitkä, tosi vanha frendi, hyvä frendi, niin se oli kova bändi niille. En mä ole sille, nyt kun mä luin tuon Smack-kirjan, oli haastatellut 120 tyyppiä siihen, niin se on todellakin tehnyt vaikutuksen ja varsinkin Seattleissa siellä ylhäällä. Että kyllä nämä Guns N' Roses jäbät niin kuin Slash painoi Smack-paita päällä nyt, kun ne soitti Suomessakin ja Dizzy soittaa, kiippari jätkä soittaa Atomirotta-levyllä ja nämä Seattle-tyypit, niin näin jälkeenpäin kun miettii, niin meidänhän olisi kannattanut mennä sinne. En tiedä, olisiko loput, Claude nyt kuoli, mutta olisiko loputkin jätkät mennyt sitten samaan syssyyn. Niin se oli kanssa aika lyhytikäistä porukkaa jossain vaiheessa Seattle jengi. Joo, oli. Geneille tuli siis sellainen kimma kuin Precious, se soittaa sellaisessa bändissä kuin L7. You're on my shit list. Natural Bone Killers, kun ne lähtee suolaan jengiin, niin se on niiden biisi soi. Niin se soitti aikoinaan Geneille
se oli Losissa, että tuu tänne Seattleiin, että oikein bändi tarvitsee rumpaliin. Sanoin, että eihän että mä just, että Seattle ei kuulosta hyvältä, että siellä on helvetisti kamaa ja tosi raju meno, että mä just lähdin menee tuosta yhdestä bändistä, missä oli vähän tuhdimpi meininki, että hän haluaa nyt hoitaa vähän elämää kondikseen. Mikä se bändin nimi on? Nirvana, okei. Okay. Ja kukaan ei tiennyt siitä siinä vaiheessa. Sitten vaan muutamia vuosia myöhemmin että god damn it, vittu. Sitten se soitti Queens of Stone Ageissa ja kun se sai kenkää siitä, kun ne teki Songs for Deaf, sitä levyä, mistä voitti Grammyt ja systeemit. Ja kesken sen levyn teon se sanoi, että miksi toi Dave Grohl pyörii tuolla studiolla noin paljon. Sitten tuli puhelu yksi aamu, että ei tarvitse tulla studiolle. Eli Grohl päätyi 2 bändiin, missä se oli ollut. No nyt soittelee Atomilevyllä. Niin. Mä oon kuullut, että sieltä Losista tehdään myös paljon roadtrippejä tonne Vegasiin ja säkin vissiin Leo Lahden ominaisuudessa kävit vähän tsekkaa Fire and Ice -tapahtumia, niin joo, minkälainen meininki oli siihen aikaan? No ne aloitti ne Losin lätkämatsit alkoi, se ensimmäinen oli silloin kun Kurri tuli Kingseihin. Ne veti ulkoilmapelin. Jari teki hattutempo, by the way. Ja ne veti ulkoilmapelin. Kelaa ulkoilmapelin Losissa. Ja ne joutui pelaamaan niin myöhään, että se vähän edes jääti. Ne veti sellaiset loskassa ja mun mielestä niinku sellaisia jättiläisötököitä lenteli niihin valoihin. Ja NHL teki vähän testiä siinä vaiheessa. Ja se oli ihan kova, että sen jälkeen ne siirsi ne sisään sinne MGM Grandiin, missä on Tyson-matsit ja muut oli ja nyt on vaparia aika paljon, niillä oli aina Fire and Ice se kauden aloitus. Niin tietysti se oli keskellä sitä aavikkoa ja sitten kun lyödään valot päälle, niin kaikki ötökät tulee, joo, se oli ihan mieletön. Siis niitä oli jäällä, niitä oli joka paikassa. Silloin kun Gretzky tuli Losiin, niin se kaikki muuttui. Ei ollut Dallasia, Phoenixia, ei ollut Floridassa, Tampa Bayssä, ei ollut San Jose, ei ollut Anaheim, ei ollut noita jengejä, niin Gretzky toi sen kiekon tollasille alueelle. Siis siellä muuttui kaikki. Siellä oli Ronald Reagan, tällaisia tyyppejä katsoo. Pressa tulee tsiikaan matseja, kauhea meininki hallissa. Se oli makea juttu, se oli tosi makea juttu ja NHL osasi ottaa, sit sai toi ja oliko se Alan Eagleson, ei, se oli pelaajayhdistysjäbä. Kuka edellinen, sekin oli ihan konna se jäbä, minkä tilalle Gary Bettman tuli. Ja niin nehän joutui linnaan perkele puoli Siitä mä nauran, kun täällä usein puhutaan siitä, että mun mielipide venäläisistä sekoilijoista on en mä pidä niitä hirveän korkeassa arvossa, mutta puhutaan jotain, että apua, että Jallis Harkimo, tiedätkö, pimeätä fyrkkaa jossain, niin miettii sitä, että nämä samat tyypit, mitä siitäkin kirjoittaa, niin ne oli aivan huumassa. Tiedätkö, kun Teemu Selänen voittaa eka Stanley Cupin ymmärtämättä, että Samuel Family, mikä omistaa Anaheim, oli rikostutkinnassa just siihen aikaan. Tiedätkö, koko Anaheim ei olisi, ellei Bruce McNall olisi tuonut Gretzky Losiin. Bruce McNall, kuka lähti Lusiin, siis ei mitään ehdonalaista Calteri Bluesia, paino 5 vuotta. Tiedätkö, ne fyrkat, millä Gretzky tuli tonne, niin ne ei ollut niinku yhtään laillista kamaa. Se osti ne Peter Pocklingtonilta, kuka lähti myös Lusiin. Siis mun mielestä välillä kuulostaa vähän tekopyhältä, että ollaan niinku apua, että mitä tää on. Et jos nyt aletaan katselemaan niinku tarkkaan, on jenkit kuitenkin ihan ylivoimaisesti suurimmat kusipäät tällä planeetalla. Et lähdetään katsoa, että mitä sotia ne on aloittanut ja missä ne painaa parkkipaikkaa ja saada vähän halvempaa öljyä, kun lanataan noin tuolta sileeksi. Niin välillä voisi olla niinku tavallaan se kirjoitus, niinku se motiivi, kirjoittelu takana on aika löyhä. Joo, ja on se laji kuin laji, jos me katsotaan vaikka jotain jalkapalloa, tämmöisiä, missä liikkuu siis niin kuin 2-0 lisää sinne perään, kun ne liikkuu ne summat, niin ei nyt kaikki ihan puhasta rahaa, se vaan faktori on
todella likasta se FIFA-toiminta välillä, niin siltä vaikuttaa. Mä katsoin jonkun FIFA-dokkarin Netflixiltä. Siellä on isot rosmut. Joo, no niin. Joo, se oli tyly juttu. Vedetään Leo Lahti -paketti. Miten se oikein? Miten syntyi Leo Lahti kuulostaa jotenkin, tiedätkö, hupasalta, että sä lähdet soittaa rockia ja yhtäkkiä painat sieltä salanimellä vähän reportaasia Suomeen NR-toiminnasta. Leo Lahti oli sellainen, siis nyt siis viime finaaleissakin jäbät veteli Nemo paino tuolla jotain Leo Lahti -tribuuttia siellä kesken lähetystä ja kaikkien podcastien edelläkävijä ja se on hienoa, kun nuo jätkät, siis sen sukupolven kundit, Jeret ja Lehtinen ja niinku, näitä kundeja, ne hiffaa Leon. Ne on kuunnellut Leo Lahtea täällä, kun ne on ollut menossa sinne, kun siihen aikaan nämä lätkätietäjät, suuret suomalaiset kirjoittajat kuitenkin seurasi NRI teksti-TV:stä. Ja nyt katsoo jälkeenpäin YouTube-klippejä ja elää jossain fantasiamaailmassa. Ymmärtämättä yhtään minkälainen maailma se oli. Tehdään asiantuntijan raportteja tuolla täysin yössä. Siis niitä kun lukee, niin siis niin skutsissa nuo tyypit kuin olla ja voi. Ja niitä voidaan löylyttää vähän lisää jossain toisessa kohdassa. Mutta Nemo esimerkiksi oli, Mäkisen Antti teki siitä Viasatille jonkun tällaisen Stanley Cup-voittaja pienen jutun, niin siellä se sanoi, että täällä Hakametsän maisemissa me kuunneltiin Leo Lahtea ja unelmoitiin siitä suurista liigasta siellä. Ja se sanoi mulle joskus, että eihän me tiedetty, mitä siellä tapahtui. Että lehdessä oli joku STT:n, tiedätkö, tai joku Reuterin niin kuin yön NR-tulokset ja joku sitten välillä joku kirjoittaja kävi kääntymässä jossain ja teki jotain, mutta sellaista niinku juttua, että Stu Barnes teki 30. maali. Niinku, mitä? Jengi on niinku, kuka on Stu Barnes? Fuck. Niin ne saa niinku, Leo Lahti vetä siihen maailmaan. Ja se oli näille kundeille iso juttu ja näin jälkeenpäin, niin se on mulle aika iso juttu. Että mä oon pystynyt olemaan mukana siinä antamassa niille unelmia, että sit jäbät painaa sinne kovan duunin kautta ja voittaa satana Stanley Cupia. Niin se on mieletön juttu. Mä en ikinä sanoisi yhdestäkään tyypistä, kuka on pelannut yhdenkin pelin NRissä, NHL, Luopio tai tiedätkö, Hylkiö, kuka ei mahtunut. Niin sekin on sitten eri juttu, mutta suolataan nekin jätkät sitten jossain vaiheessa. Mutta Leo tuli siitä, että ei ollut mitään. Ei täällä tiedetty. Ei täällä ollut. Se oli teksti-TV joku sivu, mitä kaikki katsoi. No mun frendit sitten niinku, hetkinen, että Rane on siellä. Se chiikaa NRI koko ajan. Se on täysin lätkä hullu. Tiedät sä, fair enough. Aletaan vääntää. Ruvettiin miettiä, että Smackin kitaristi, tiedät sä, ei ole ehkä ihan kredibiliteettiä, että jengi lähtee kaivaan negan kautta, että mitä tää nyt on. Niin sitten mulla oli semmonen jäbä, rest in peace, kun Tom Cadman, se oli yksi mun naapureista siinä kiinalaisen teatterin takana, niin Cadmanin Tomppa, näyttelijä Chicagosta, hyvä jäbä, niin aika tyylikkään näköinen, häiskä vielä. Niin otetaan Tomista kuvat. Ja sitten mulla oli jäbät, kenen kanssa mä tein sitä, niin ne hoiti sitten, olisiko ollut Veikkauslehti ja Iltalehti oli ainakin, ehkä joku urheilulehti. Me tehtiin joku 3-4 haastista ja me luotiin tämmönen hahmo, otettiin kuvat Tom Cadmanista tyylikkäänä jäbänä. Hän menossa hallille, tiedätkö, siellä vanha foorumi edessä, Leo Lahti. Tiedätkö, duunissa. Ihan kokonaan uuden naaman kaveri. Joo. Ja sitten kelattiin semmoinen tarina, että se on tämmöinen lähtenyt merillä aikoinaan suomalainen jätkä ja jäänyt losiin. Ja tiedätkö, tuntee kaikkia, on tosi in näissä piireissä ja lätkäkuvioissa ja vanha peluri itse. Ja niin kova NR-reporteri kuin maailmasta löytyy. Ja
No sehän nyt oli totta, mutta eri nimellä. Ja sitten alettiin duunaa sitä. Jengi kirjoitti, että okei, Leo Lahti, joo, on hyvä meininki. Ja mulla Andy McCoy asui losissa siihen aikaan. Andy, voit kuvitella diggaa, että jos vedätetään jotain vähän, niin Andy on mukana. Andy on mukana. Se tuli siinä ekana kesänä, ensimmäisen Leon kauden jälkeen, se tuli Suomeen festarikeikoimaan, että Andy, että nyt että mulla on tää Leo Lahti juttu, että kun tulee haastiksi, niin heitä vähän värikynää sinne. No sehän se tuli sieltä, että se jengi kysyi saman tien, että kun on siellä Los Angelesissa paljon näitä suomalaisia soittajia, että tuleeko nähtyä paljon, että en mä hengä kenenkään kanssa muuta kuin jääkiekkokirjan vaihtaa Leo Lahti. Se on mun friendi. Yes! Naulasti aina, että nyt se on siinä. Ja sitten mentiin vuosia silleen, että mulla oli sellainen niinku, mä soittelin tyypeille, mulla oli sellainen telerecorder, että se kytkettiin kasettimankka niinku puhelinpiuhalla ja Jyrki Lumme oli niinku mun suosikki näistä haastatteluista. Sen kanssa värjäiltiin juttuja tosi paljon. Kun mä muutin Suomeen, me oltiin Pietarikadun Oilersin jossain hyvätekeväisyysmatsissa ja Lapualla ja se istuu siihen viereen. Tiedätkö mitä? Niin se muisti ihan hyvin. Wow, mahtavaa. Oli tosi naista juttu. Niin mä tein sen silleen, että oli jokaisessa SM-liiga lätkämatsissa, siihen aikaan oli just tullut paikallisradiot, niin paikallisradiot lähetti sitten niinku radiolähetyksen SM-liigapeleissä, niin tokalle erätauolla oli 3 minuutin pätkä. Mä pöllin sen, se oli Paul Coffey sanoi alkusanat, Paul Coffey kelaa. Joo. Joo. Onko 47 vai 49 myyriä parhaalla kaudella pakin paikalta. Joo, 150 bojo. Vieläkin mun mielestä paras liuku kaikista. Ja Coffey sanoi, että if you want to know what's going on in NHL, listen. This is Paul Coffey of LA Kings. Se pelasi. If you want to know what's going on in NHL, listen to Leo Lahti. Joo, aivan mahtavaa. Sitten laitettiin se nyrkkeilymatseista se let's get ready to rumble! Ja sitten lähtee Leo tuuppaa. Ja mä soitin sen aina sitten sen kasetin. Et mä tein sen tietenkin jenkkien aikaa sellaiseen kohtaan, kun mä lähti jo vähän alkoi lähteä lapasesta mulla ja mä duunasin sen päivällä silloin kun oli hyvä ja vedi se 6 minuutin pätkä, se tuli pari kertaa viikossa aina eri juttuja, sitten ne laitettiin niihin lätkämatseihin. Mä näin niitä prime time average eli kuulijalukuja, niin siis se oli tosi kuunneltu. Se oli todella kuunneltu juttu, isot hyvät mainosfyrkat ja muut, Lahden Bisset, siitä se nimi tuli, Lahden Bisset sponssasi sen ja se meni hyvin, mutta mä lähetin niitä sitten niin kuin erikoisiin aikoihin päivästä, kun mun piti aina soittaa silloin, kun täällä oli joku kellonaika, mikä siihen aikaan siellä oli sitten vähän eri kelloaika, yleensä vähän myöhemmin, taisi olla tai aikaisemmin. Mä olin mun pojan lätkäjengin kanssa, oltiin tuossa, yhdellä kundilla oli synttärit, niin me oltiin tuossa Pelsujen hallilla. Siellä tuli sellainen mimmi sitten, niille oli hoidettu tällainen aitio. Jäbät vetää siinä jotain pelsujäätelöä ja kakkunaamari ja Björninen tulee moikkaa ja hyvä meininki. Ja sitten mimmi, kuka hostaa sitä juttua, sanoi, että hei, Rane, meillä on vanhempi rouva siinä. Meillä on vähän yhteistä historiaa. Mä oon tässä on niin justiin, että tässä on aika paljon näitä junnuja, että nyt menetään iisisti sitten. Ja ei mitään sanoa, että joo, että katsoit, kun hän oli täällä Lahden rytmiradios duunissa, niin mä muistin, että joo, että sinnehän mä soitin. Että Leo Lahden lähetykset soitettiin rytmiradioon, se äänitti sen ja sitten lähetti näihin muihin paikallisradioihin, mitkä teki liigalähetykset. Ja se sanoi, että joo, että se oli kyllä erittäin mielenkiintoista aikaa, kun sä aina soitit sitten, että
erinäisissä kondiksissa sitten, niin sanoit, muun muassa kerran soitit, että moi, täällä on Leo, että mä oon tästä Madonnan naapurista Hollywoodin kukkuloa, mulla on mitään muuta päällä kuin hula hula vanne. Tehdään lähetys. Yes. Siinä on se urahuurtavaa NHL-raportointia. Mutta sitten kato, kun mä olin jo siinä kohtaa, oli eri aikaa, että mä oon tehnyt, sit mä vaan painoin nappiin, niin sit sieltä tuli peli kunnossa, pelipaikalla, peliaikaa, Leo delivers. Se kaatui siihen, kun tuli se lockoutti sitten, ensimmäinen lockoutti, ja Lahden Bisse sanoi, että jos ei sitä ole uuteen vuoteen mennessä selvitetty, niin meidän pitää, että tämä on periaatteessa niin kuin mainosaikaa, mainosrahaa, niin kuin sijoitusta meillä, niin sitten meidän pitää ottaa nuo radiomainoksia tarkoitetut fyrkat, laittaa ne jonnekin muualle, niin tammikuun 7. päivä tuli ilmoitus, että kausi jatkuu. Eli mä missasin sen viikolla. Niin. Ne oli hienoja juttuja, sit Paul Coffey, tollasia jätkiä, Maury McSorley ja makeita aikoja. Ja kyllä mä niinku, siihen aikaan oli VCR, ei ollut vielä DVR niinku äänitysjuttu. Joo. Kyllä mä äänitin matsit ja katsoin kaikki jutut, mä olin tosi kartalla. Ja sitten kun sä elät siinä kulttuurissa, sä oot lähempänä, niin sitä mä missaan muuten. Joo. Vaikka mä kuinka paljon koitan katsoa tuolta ja seuraan netistä ja räplää puhelinta ihan liikaa, niin silti kun ollaan Suomessa, niin tää on kuitenkin, ei tässä pysty, sä oot eri kulttuurissa. Me saadaan suomalaisten versio siitä, mitä siellä tapahtuu. No niin, nyt ollaan vähän käyty losiin ja lätkää, niin täräytelläänkö vähän musahommiin, eli äijähän on soittanut kaiken näköisissä legendaarisissa Unicefissa, Lamassa, Smackissa, Problemsissa ja niin poispäin. Ja nyt sitten niinku Atomirotta. Niin lähdetään perkaan niinku päinvastoin, eli miten sä menit tonne miten Atomirotasta tuli Atomirotta, koska eikö se ollut Nokia-rotta ja sitten Jävä tuli ja sitten tuli Atomirotta? No ei se sen takia mennyt Atomirotas, kun et mä liityin siihen, vaan niillä oli bändi. Mä olin kuullut sitä Jenkeissä. Kun mä menin takaisin ja mä päätin muuttaa just about päivä sen jälkeen, kun mä kerroin Samille siinä matkalla lentokentälle, että hei, nyt mä muutan Suomeen, niin mä myös kerroin mun ex-vaimolle, että mä aion muuttaa Suomeen. Ja se ei digannut asiasta yhtään. Ja se on vanha, se oli siis pankkiryöstö, getaway driver. Tiukka mimmi, joo, todella tiukka mimmi. Niin siitä oli lähettävä sitä aika lujaa. Ja toi Cat Von D, tää Tatska Kimma, on mun hyvä frendi jo sieltä ajolta, kun se muutti Losiin Houstonista, sellainen pikku pullukka, se taittama tatuoija ja mieletön Kimma by the way, ihan mieletön mimmi. Niin mä soitin Catille vaan nyt on liian kuumat oltavat, että mä tuun teille. Mä muutin sen linnoitukseen muutamaksi viikoksi siinä, kun laitoin Tie Up the Loose Ends, että hoidetaan jutut kondikseen. Ja no se niinku Jenkeissä, Kaliforniassa, siellä on eri lait, mutta Kaliforniassa jos tulee avioero ja se menee rumaksi, niin se meneekö aika rumaksi tosi nopeasti. Että sen sijaan, että mutual differences tuohon avioeropaperiin, niin se laittoi fraudulent marriage, eli fraud, eli petos. Mä oon niinku kusettanut sitä, jotta mä saan oleskeluluvan. No sitten jos sä lähdet sille linjalle, niin sitten se on jo liittovaltion rikos. No se on nyt selvitetty tietenkin, että ei ole mitään hätää, että se oli vaan niinku, että sitä tapahtuu ja ne laki niinku, ne hiffaa siellä, että jengi vittuudessaan laittaa. Niin. Ja mutta siitä piti päästä nopea veke, niin mä menin Kätin luokse ja mulla jäi omaisuus, meni jäihin ja mä sain sitten jotain juttuja takas. Mulla oli musakoulu. Itse asiassa mulla oli sellainen ikivanha Les Paul, missä on Les Paulin nimmari, mun ihan niinku, ehkä semmoinen niinku läheisin esine, mikä on säilynyt nämä vuodet. Ainoa mikä säilynyt sodan läpi, mutta Eddie Cahill, semmoinen siis CSI New York, sen sarjan yksi niistä agenteista, niin se oli mun skittaoppilas, niin se sanoi, että mä oon italia-irlantilainen, että me ei erota, että meillä on vaikka side businessta vähän, mutta me ei erota. Mä sanon, että mä oon suomalainen, että mä en himaa.
tää menee näin. Niin sanoit, että mä kunnioitan että tää skitta on sun, niin se kävi anonyymissä, se lähetti tyypin ostaa sen mun vaimolta, kun se oli myymässä mun kamoja, niin se anonyymisti osti sen ja lähetti sen mulle himaan, niin sieltä tuli jotain sentään, sain pelastettua. Mutta kun mä olin kätillä, niin me hengattiin siinä ja lähettelin pikkusiskolle viestiä ja kavereille, että nyt näyttää siltä, että mä oon tullut sinne aika pian tässä, että näinkin pitkä reissu loppuu, että mitäköhän siellä on, että mitä siellä voisi duunaa. Ja kuitenkin niin kun mä soitan musaa, sitä mä oon aina tehnyt, lähetä vähän linkkejä, mitä siellä tapahtuu. Se lähetti Notkerolta. Wow, tää on aika mielenkiintoista kamaa, että että suomalaiset räppii. Ja tää on aika ovelaa juttuja. Niin mä tulin tänne, mä aloin soittaa jotain juttuja Dave Lindholm, mikä oltiin jollain rundilla ja itse asiassa, olikohan Problemsissa soitin Tupikaan. No näin mä ainakin muistan. Niin että siinä oli joku sanoi, että meillä oli miksaaja, kuka tunsi näitä Notken Rotta-tyyppejä ja sanoi, että niille on kitaristi, anna numero, mä soitan sinne ja siitä ei mennyt kuin pari päivää, niin soitettiin Kaltsilla Notkis-biisejä akustisella ja sitten tehtiin yksi levy ja duunattiin siitä, lähdettiin rundille ja siinä oli tyypit sellaisissa elämäntilanteissa, että siinä bändissä on 8 tyyppiä ja sä voit kuvitella, kun sä painat Stadista Ouluun 4-5 keikalle ja ei ne keikkalle nyt kuitenkaan niin massiivisia, jos sä laitat 8 tyyppiä hotelliin ja maksat jutut ja keikkamyyjä vie 20% ensin päältä ennen kuluja. Ja sit sä lähdet vetää, sit painat sieltä Kuopioon ja sama juttu, hotellit, systeemit, matkat ja sit sä tuut sunnuntailta himaan. Rättiväsyneenä oot koko viikonloppu ollut reissussa ja sit kun se pieni juttu mikä siinä on, niin jaetaan 8 osaa, sit maksetaan jellit ja tellit ja kellit veke, niin se on ihan mahdoton yhtälö. Et vaikka sä tekisit sellaisia niin kuin joka perjantai, joka lauantai, niin sä et yksinkertaisesti pysty elättämään perhettä. Siinä oli Notkiksessakin oli monella tyypillä oli just niin kuin family-kuvio alkanut tulee, niin se vähän niin kuin, se oli niin kuin hajonnut jo se bändi, että se niin kuin vähän sai uutta tuulta siitä, että mä tulin siihen ja sitten tehtiin tämmöinen pätkä, mutta sitten se vähän niin kuin kuoli siihen niin kuin mahdottomuuteen. Me kelattiin sitten kuitenkin, että nämä haluaa tehdä musaa, Mikko ja Jykä, ja että ehkä me voitaisiin tehdä tämmöinen niin kuin 3 tyypin homma. Ja mä oon aina soittanut niin kuin perusbändeissä, että on rummut ja bassot ja systeemit. No meillä on levyllä nämä, soittaa Guns N' Roses ja Queens of Stone Age ja Sami soittaa bassoa, mutta no, nyt tossa tehtiin sitten, että voisiko sen tehdä livenä jotenkin eri lailla. Ja mietittiin, että niin kuin tehdä pokkana niin kuin ihan eri juttu, mitä kuka duunaa. Ja sitten päädyttiin tuohon. Sieltä tulee koneelta mun soittamia ja näiden soittamia juttuja, soittaa niiden päälle ja pystytään tekemään se pienellä setillä. Eli me voidaan mennä niin kuin viedä musaan sinne, minne meidän koko luokka, mitkä vetää sen 3 tavastia, 4 tavastia putkeen, niin voi myös mennä sinne Pena-Kiavariin ja vetää 2 iltaa putkeen sen sijaan, että menee kalliiseen konserttisaliin. Et mennään sinne, missä niin soitaan lähiöissä ja tollaisissa mestoissa nastaa ja toimii. Me ollaan kovia faneja kyllä. Joo, okei. Okay. Laukkala Pihvi Mylläri, aika pieni paikka, on veditte kyllä huikean shown, että siinä oli stadion meininki pienessä kuppilassa. Just niin, joo, okei. Okay. Just tää mistä digataan paljon, ja se, että kun tullaan sinne keikalle, niin sitä annetaan kaikki, ettei jätetä kyllä mitään. Joo, no se on Mikon vahvuus kyllä, että meillä on niinku se jätkä on aika vietteri, että se on nasta kattoa. Hyvät housut pysyy jalassa. Joo, niinpä, joo. Niin kyllä se veti kalsareen, missä jossain koiteli elää, vedettiin siellä pohjoisessa, niin mä heitin sille joku ihan jokilla silaa, että vedä nyt kalsarit jalas, kun se otti paitaa, anna meillä housut, niin paina kalsarit jalas. Siinä on ollut nostaa se, että on niinku pystynyt kehittämään tollasen jutun. Ei kuitenkaan ihan hirveän moni jäbä ole silleen, että on soitettu ruisrockit ja muut 80-luvulla. Sitten on painettu tonne menee ja sitten tullaan takaisin ja sen sijaan mennään sinne ruisrockeihin ja muihin sillä samalla vanhalla hommalla. Nyt tehdään jotain täysin uutta. Ja
mä oon siitä aika ylpeä itse asiassa. Se on ollut soundi on ihan jotain, mitä ei ole ikinä ennen kuullut. Se on niinku mun mielestä hienointa siinä. Että kyllä mun mielestä on hienoa, että tavallaan jatko. Itse olin niinku vahvasti kuuntelin myös Notkista aikanaan ja kun se toi bändi, niin nythän kun se jälkeenpäin katsoo, niin siitä ehkä just se osa, kun sä oot siinä kitarista, niin pystyttiin irrottamaan niinku uuteen settiin. Toki tyyli vaihtuu ja musiikki vaihtuu aika paljon, mutta vähän samaakin. Ja rohkeasti vedetään sitä, että eihän me tiedetty, mitä me aletaan tekemään. Et paljon noista biiseistä on jotain niinku sellaisia, niinku, että ne aihiot on, mä oon kirjoittanut Losissa jossain, tiedätkö, vuosikymmeniä sitten, niinku, että saiskohan tästä jotain ja mitäkään. Mä usein kyselen noilta, että kehtaisiko niinku ne enää vie, tiedätkö. Että täällä on tämmöisen, mä vedin yhdelle bändille Jenkeissä, että joo, tehdään tosta. Se on ollut nastaan. Joo, kyllä siihen kuuluu tietyt Hollywoodit kyllä niin kuin tällä hetkelläkin Atomissa. Ja tuntuu, että sieltä löytää vähän kaikkea niin kuin omiakin suosikkijuttuja. Löytyy vähän punkkia, vähän rockia, vähän funkia, vähän kaikenlaista. Se on makea juttu. Se tulee varmaan akustinen levy nyt. Et koronan aikana, just ennen kuin tämä niinku, tavallaan semmoinen rahapuolen epävarmuus alkoi, että niinku, että tässä oikeasti voi lähteä keikat ja niinku tämmöinen rahanteko juttu meidän perheelle, niin sitä ennen mä ostin pari akustista. Nuutisen Juha, tämmöinen legendaarinen kitaranrakentaja, niin teki mulle pari kitaraa ja mä oon niitä rämpyttänyt tämän korona-aikana ja Himastudiossa tehty niinku akustisvetone. Aika makea kuulosta. Joo, makea kuulosta kamaa tulee. Se pysähtyi kuin seinään kyllä, kun meillä tuli vesivahinko, mutta nyt päästään kohti jatkaa. Mulla on tuosta Atomirotan keikalta semmoinen tarina. Me oltiin katsomassa kaverin kanssa teitä Goostokissa. Ja siinä helvetin hyvä fiiliksellä koko ajan. Taisi olla vika tai toka vika esiintyjä. Oltiin siinä anniskelualueella ja otettiin vikat, ne legendaariset niin semmoiset 2 litraa mojito ämpärit kato ja vedettiin ne siellä jorailtiin. Siinä rantsu oli vielä siinä. Joo. Ja oltiin sit aitaa vastaan ja mä nostin kaverista olkapäälle, kun oli niin hemmetin hyvä meininki. Ja eihän ne ne stevarit tykkää siitä, että siellä pidetään olkapäällä. Ja siihen tuli ensin siihen mun eteen, että sun pitää lopettaa. Ja mä tälleen vaan siirsin sivuun ja jorailin vaan menemään. Älyttömän hyvä meininki. Tuli seuraava ja mä pidin kahta tälleen siellä jorailin vaan. Sitten mä katson radio, hei täällä on joku häirikkö. Ja sit alkoi tulla, niitä tuli vitsi varmaan 10 sieltä. Niin ottaa kaveri olkapäät veikkaa, nyt käydään ihan vähän kusella tosi. Pyörähettiin siellä. Hävittiin massaa siitä. Joo, hieno. Kunhan ei vaan nyt tapahtuisi mitään. Niin. Toihan joraa tuolla. Niin, tämä nykykulttuuri on vähän tämmöistä, että ennen vanhaa keikoilla vähän saattoi tapahtuakin. Nykyään pitää olla niin kuin kaikki niin sliipattua ja joku ei näe sun takaa, kun sulla on olkapään kaveri. No mene parempaa paikkaa, niin näkyy. Ettei tässä olla ihan karsino. Suomi on karsinoiden luvattu maa. Tuolla vedetään röökiä, tuolla saattaa jotain ja tuolla jotain. Tässä karsinoissa. Mä kysyin kerran, me oltiin, mikä se on juhannus, joku tämmöinen legendaarinen juhannusmesta. Niin että mikäs karsina toi on, kun siinä oli tosi vähän jengiä. Niin siellä ei vedetty mitään. joo. Siis mikä helvetin. Siis tää klassinen juhannus, iso festari, niin joo. No mut joo, karsinoiden luvattu mesta. Siellä Oulussa siitä tuli mieleen niin toi Peksi komeasti hei Rinteen Peksi Poitsulle mun kaveri Leevi heitti komat läpät ja vähän tuliaisia himaan niin kiva tulla keikalta kun pikkujätkä pelannut just pleikalla Peksi byyrissä ja sit tulee, että hei muuten se lähetti sulle tollasen. Tossa on. Mä katsoin, että Miro oli käynyt vissiin synttäreilläkin. Joo. Siis Mirohan painoi sille niinku luistelu. Ota pari kaveria mukaan mennä luistele. Veti Pitkäsen Ipe, Don Punkero ja Jallu Jalasvaara. Niin jäbät veti pikku isät pojat matsit noille. Ja tosi komea. Miro tuli kesällä Tiksi-festareille täysin pyytämättä, ei mitään. Mä sanoin vaan, että mä laitan sulle nimet listaan alavuodelle, tuossa passit ja systeemit, monta laitetaan. Ja se tulee sinne, niin mulla oli Poitsu messissä, kundi istuu siellä
väkkärivaunussa vetää jotain aamuhuoleen, niin Miro dallasi, että hei, mä oon Leevi, toi sulle tollasen pelipaita sainattu, tiedätkö, suoraan matsista päältä, tuossa on vielä vähän. Wow. Pulkkisen Pulu antoi sille sisään, Pulu antoi sille Detroitin kypärä, kun se oli ihan pikkunen. Ja tuossa siinä tulevalle pelurille. Niin. Mutta se on nastaa, mä en ole ikinä kuullut, että se kehuisi jollekin siitä. Tiedätkö, kun pojat puhuu tuolla niiden jengipukkarissa, että joo, se ja se tiedät sä, antoi mailan tolle ja se on mun isän serkun kaveri se, tiedät sä, jätkä tuolta, niin mä oon sanonut, että älä ikinä mene sanoa, että hei, no mulla on toi Miro ja mulla on toi vaan. Päinvastoin, ei mitään. Ja sit se on antanut niitä. Siellä on muutamia kundeja, millä on vähän vaikeammat olot ja on himassa. Tiedätkö, ei tule ehkä huomioon silleen. Ja on vaan vähän raffimpi kuvio. Ja yksi jäbä, mikä on, se on siis ihan psykoterapiassa, sillä on ollut tosi vaikea lapsuus, niin sieltä niin Mirolta, että voit sä laittaa tuohon silleen tsemppiä. Viety tyypeille juttuja. Joo. Sen sijaan, että pumpattaa, tiedätkö, tai poika pumppaa omia renkaita, niin se oppii heti pitää huolta. Minkälainen ero on musiikilla nämä eri vuosikymmenellä niin eri bändeissä, kun sä oot vetänyt, miten musiikki on niin kuin muuttunut teillä niin bändissä? Minkälaisia niin sanotaan, että 80-90-luvulla bänditekeminen on verrattuna niin kuin nyt? No mä sanoin sen, että Samu Haber pyysi anteeksi bändikavereilta, että sä oot vetänyt kokkeliin. Mä olisin pyytänyt anteeksi, että mä oon vetänyt kaikki kokkeliin. Että ajat on todella erilaiset. On todella erilaiset. Myöskin niinku sellainen ja mä en sano, että mikä on parempi tai huonompi, että sellaista poltat kynttilää kummastakin päistä, niin kuin silloin tehtiin, niin se jälki oli myös sellaista, että tuosta on lähtenyt niin paljon hyviä tyyppejä, että se on ihan niin kuin käsittämätöntä. Että mun mielestä se ei ole niin kuin oleellinen osa musan tekemisessä missään nimessä, että sun pitää olla niin kuin tuhannet sekaisin tai jotain sellaista, että sitäkin niin kuin se on ihmeellinen argumentti, että hyvät musat on joskus tehty jossain tilassa, että sit pitäisi mennä siinä, että se on ihan muista asioista kiinni. Mutta yksi juttu, mikä on muuttunut, on sellainen, niin kuin, että miten tyypit, ne rakentaa niin kuin näkyvyyttä. Tiedätkö, että meillä on kaikilta noilta isoilta levyyhtiöiltä on vähintään yksi kerta on tullut tarjous, että tulkaa meidän leipiin. Meidän levyyhtiö Monspi myytiin Warner Brothersille ja kaikki bändit siirtyi Warner Brothersille. Me lähdettiin omakustanneartistiksi siinä kohdassa. Ja se ei vaan tuntunut siltä, mutta kun sä katsot, että miten ne tekee nämä isot, esimerkiksi Nelosella paljon, että me rakennetaan tunnettavuutta, että se on niiden juttuja. Ihan hyvä se toimii niille, ketkä sitä haluaa tehdä, mutta se tarkoittaa sitä, että sä oot kokkishowssa, tiedät sä hölöttämässä, sitten on jossain huvilahuussissa, tiedät sit sä oot tuomarina jossain mestassa ja sit sä tiedät sä seuraavalla jutussa sä ootkin ratsastamassa hevosilla ja höpöttämässä, tiedät milloin mistäkin, niin mikä ei sit milloin enää musankaan mitään tekemistä. Niin, kyllä. Sillä on mitään tekemistä. Et minkälaisen laiturin ne byggaa sulle, niin sillä on mitään tekemistä musan kanssa. Mä en halua sitä sellaista tunnettavuutta. Mulla ei ole niinku minkään asteesta mielenkiintoa siihen tai tarvetta mennä sellaisiin paikkoihin. Mä kieltäydyn ja bändinä me kieltäydytään tosi jutusta koko ajan. Tällaisia mä teen ihan mielellään, tuo heittää lätkäläppää ja muuta, mutta että tavallaan, että mä oon muusikko ja en mä väheksy heidän muusikkouttaan yhtään, mutta se ei ole vaan mun juttu. Teillä riittää keikka pihvimyllärissä. Just niin, ja sit se, että niinku se on tehty sillä tavalla, että
että kyllähän me halutaan soittaa Ruisrockissa ja soitetaankin. Ja sitten me mennään niinku, meillähän isot niinku keikkamyyntilafkat sanoo, että ette voi missään nimessä soittaa näitä kievareita ja Kannelmäen Britannioita ja Itä-Helsingin baareja, jos teillä on Tavastian keikka tulossa. Ja me todistettiin ne vääräksi. Me sanottiin, että oot sä käynyt, se voi näyttää sun toimiston pöydän taakse siltä, että ei kannata soittaa siellä, mutta oot sä käynyt siellä Britanniassa. Käy kattoo sitä jengiä, ne ei ole tulossa Tavastialla. Vaikka olisi 8 keikkaa Tavastialla, niinpä. Ja ne on saatana otettuja siitä, että me mennään sinne. Kyllä. Niin me halutaan tehdä se noin päin. Ja silti, että me ollaan siis, se on yksi atomi juttu, että me duunataan se meidän omilla ehdoilla. Kenenkään, tiedätkö, varpaille tallaamatta. Me ei suljeta ketään ulos, me ei olla minkään sisäpiirin, tiedätkö, jäsen. Me ei mennä niinku keikoille, päästä keikoille sen takia, kun me ollaan oikealla lafkalla, minkä tyypit on vähän etuoikeutettu soittaa tuolla festarilla, koska saman lafkan toinen osasto omistaa sen festarin. Niin. Ja niinku, se on ihan ok niille, kenelle se toimii. Et me koitetaan niinku seilata silleen omaa juttuun, mutta myöskin niinku, tiedätkö, vähän pelata peliä tuolla ja vähän pelaa tuolla. Mutta vetää se niinku silleen, että voi oikeasti olla niinku, vetää rehdisti, suoraselkäisesti, se on tärkeää. Kyllä, tässä siis jotenkin nyt oli semmoinen ajatuskin, että ehkä se teidän juttu on tietty se, että siitä paistaa sellainen aitous, että se ei ole niinku teennäistä, se ei ole tehty, se menee tämmöiseen vanhempaan herrasmiehenkin putoon, niin tavallaan kun tehdään sitä rockia kautta siis musiikkia niin tunteelle. Rakkaudesta lajiin. Niin, rakkaudesta lajiin. Se meidän niinku ikähaitari, mitä käy keikoilla, se on ihan mieletön. Se on ihan mieletön. Ja jotenkin se myös tuntuu siltä, että ehkä tuossa pitäisi, kun me ollaan tehty niin kuin omalla levyyhtiöllä ja kelattu silleen, niin se, että sä tosiaan voit, että ei tule sellaista tilannetta, että käytetään tuottajaa, kun se on nyt in ja käytetään ja hei, että toi voisi auttaa vähän noissa lyrikoissa ja meidän biiseistä on tehty Aurinkoon, pari muuta, niin on tehty silleen, on tehty niinku radiomiksit, mitkä kun haudattiin saman tien. Delete! Tiedätkö? Sieltä lähti skitat veke, niistä tehtiin siis sellaista samankuulosta kamaa, kun tuolla tulee radio. Bum, bum. Tiedätkö? Nyt on tiukkaa. Joo, ei oo. Ja kuitenkin Atomilla on mieli auki ja sekin voi olla, että joskus tehdään sellainen EP. Ihan piruttaa, sitten tekee vaikka country EP seuraavaksi, mutta duunaa sitä niinku oikeasti sen musan ehdoilla eikä ja varsinkaan silleen, että ei sulje muita ulos. Mä haluan olla osa sellaista juttua. Musa on ollut hyvä mulle, niin sille pitää oikeasti olla hyvä. No, pakko vetää yksi vielä musaan liittyvä kysymys, mikä meinattiin ohittaa. Niin sanoit jossain, että monelle ei riitä lauteille, mutta Saramon Pekalla riittää. Niin se oli meidän haastattelussa, hän vähätteli sitä musiikkiosaamista ja taustoja, niin kerrotaan minkälainen musiikki on Saramon Pekka. Mä just lähetän sille riffejä. Se halusi tietää, miten se ottaa pienestä kiinni yksi Atomin biisin intro. Me joudun itsekin vaan opettelemaan, että miten tää menee. Ja mä lähetän sille aika monia tässä vuosien varrella. Itse asiassa meidän pojat pelaa, mun kundi on nyt kipeänä, mutta olisi pelannut vastakkain huomenna. Joo, lätkäfajoina sitten heitetään läppää siellä. Peksihan on ihan loistava. Meillä on siis kitaran varteen, meillä on ollut basisteina, meillä on ollut siis Maija Pave ja Jaffa ja Tomi Mäksä. Joo, Mäksä on soittanut pari keikkaa. Ja siis pari biisiä parilla keikalla, niin kuin nämä muutkin. Ja kitarassa ei ollut koskaan kukaan, paitsi Peksi Sarvo ja maailmanmestari Jaska Lahti. Maalikunkku, joo. Ja siinä levyillä tietenkin soittaa näitä vaikka ketä, mutta keikoilla. Peksihan on ihan loistava. Siis se on paljon parempi kuin se
antaa ymmärtää tai ehkä edes itse ymmärtää. Että se, niinku, se on ollut siistiä. Se olisi nytkin soittanut Tampereella joku kuukausi, mutta kun siltä tuli se silmäjuttu siellä Sählyssä, niin kelattiin, että se sanoi, että kun kierrokset menee niin korkeaksi, jännittää. Muistan, Jaska Lahti soitti talviklassikon jälkeen, tuli soittaa meidänkaan, niin se sanoi, että se veti pilkun. Se meni rankkareihin ja Jaska ampui rankkari, veipas veskari ulos ja sitten sattui osumaan mailan kärkeen ja hävis matsin. Niin illalla oli keikka, niin sanoi, että mä jännittää tää paljon enemmän. Paljon enemmän. Ja mä olin niin kuin, mitä se on mahdollista? Se oli just 30 000 tyyppiä ja sä painat rankkariin siellä. Ja, mutta siis noi on yllättävän kovia jätkiä. Et Peksi soitti meidänkaan ekan kerran, olisiko ollut jotkut ihan, se on muutama kerran soittanut Tampereella. Mutta Mustalahden satama on meidän semmoinen kesän niinku virallinen tai epävirallinen kesän päättäjäiskemut. Se on niinku traditio, soitaan joka kesä elokuussa siellä ja Peksi tuli lavalle, niin kyllä Tampereen ryhmä, se on arvostettu jätkä, jengi meni aivan pialle. Täytyy joskus yrittää osua sille keikalle, kun Peksi on myös. Sen voi sanoa, että noista lätkäjäbistä, että kyllä niilläkin on niinku, Jaska soitti meidänkaan kerran, kun se pelasi Lukossa siihen aikaan. Ja niillä oli ollut just pitsiturnaus, oli pitsiturnauksen jälkibailut. Niillä oli muuten kova jengi silloin. Se oli yksi, mistä Nemo pelasi. Niillä oli vaikka ketä, että se oli joku 5-6 vuotta sitten. Kousa Keke oli siellä, siellä oli vaikka mitä, sitten niitä loukkaantui muutama jätkä, mutta siinä olisi ollut niinku Lukolle mestaruus jo silloin, olisi ollut lähellä. Ne 7-pelissä tippui Tapparalle vajamiehisänä, mutta me kuvattiin siellä ja Jaskalla oli vikas vaihdos tullut joku kunnon tälli sormeen. Se tulee sitten, mennään veivasti, meidän siinä vaiheessa soitti koko keikan. Ja katsottiin se sormeen siihen etukäteen, että se on niinku ihan sininen ja tosi turvonnut. Siis tosi turvonnut. Okei. Ei mitään, eihän nää kato välitä. Mä olisin ollut siellä niinku oi. Ja vaikea soittaa nyt tollasia soitua, että mä vedän näitä. Alettiin soittaa, sitten vedettiin jokunen biisi siinä, niin mä kysyin meni Jaskan vieraan, mitä sormi? Ja sanoin, että se on ihan ok, se poksahti. Niin se oli siis todellakin niin kuin paks, sieltä oli joku paine niin kuin mennyt ja tiedätkö, kaiken näköistä smäidää niin kuin käsi ja hanska täynnä. Ja siinä se paino menee, kun ei ole mitään ongelmaa. Sitten tuli se, oliko se Tommila, mikä pelaa nyt Sportissa, pakki. Se tuli soittaa pianoa. Se veti pöhinää meidän kanssa ja ei oltu ikinä niin kuin, hyvä kun oltiin tavattu. Siitä lavan takana tavattiin, että joo, se on sitten 10 biisi, että mä näytän sulle, tuu vetää vaan, että se on D-mollista mennään. Aivan pimeän kova jätkä soittaa. Siis aivan pimeän kova jätkä soittaa. Muusikkolevelillä niin kuin siis täällä. Joo, että kyllä tuolta löytyy. Mehän ollaan ilmoittauduttu Rukan pipolätkää, joka on yli 130 jengiä. Joo. Pelit pelataan tammikuun 21.–23. päivä. Tuuks meidän jengi pelaa? Se on viikonloppu. Se on viikonloppu, joo. Sitä on vaikea luvata. Niin, että onko keikkaa vai ei ole kun meillä ei ole montaa päivää kuukaudessa, että me voidaan soittaa. Ja mä tiedän, että ne tykittää siihen, että Jykä, meidän konemies saa skidin nyt syksyllä, niin meillä on syksy ihan easy. Ja siellä tammikuussa on niinku... Itse asiassa mä luulen, että just siinä viikonlopussa on jo. Okei. Mutta me palataan tähän. Se on mahdollista. Okei. Siellä meillä on ihan hyviä aiesopimuksia. Siellä on Anttaa ja Pekkaa ja Iiroa ja näitä, jotka Me oltiin Iirokaan jo eilen samassa ketjussa vedettiin. Iiro painaa hattu tempu. Niinkö? Joo, kolme. Jonkun piti kyllä sillekin syöttää ne meistä. Sanoa, että se on semmonen grindaaja pelaaja, että se ei paljon alaspäin tuu.
Se vetää kovalla höyryllä. Se vetää kovalla höyryllä, joo. Iiro mahtava sälli. Joo, siellä oli hyvät jutut sen kanssa. Joo, hienoa. Jees. Sitten some. Jes, meillä oli täällä muutama someen tullut kysymys, niin nimimerkillä Taiteilija Möykky kysyy, että Smäkin kirjassa sulla on valkoinen jokeripaita päällä, taitaa olla numero 13, kenen paita? Näyttää, että ei mitään havaintoa. Ei mitään haju. Smäkin kirjassa valkoinen jokeripaita. Mulla oli Jenkeissä sininen vanha paita, minkä mä sain yhdeltä kundilta, kuka itse asiassa hukkui Hiatsun uimarannalle. Okay. Joo, mulla oli se paita lainassa. Ja sitten mä lähdettiin Jenkkeihin, se tuli mukaan, se oli täynnä reikiä. 13. Ei mulla ole mitään haju. No. Teme Peksi haluaa tietää, että kuullaanko käkimassaa enää koskaan livenä. Tiedätkö, missä käkimassaa kuuluu livenä? On Pietarikadun Oilers keikat. Pietarikadun Oilers Bandin keikat päättyy aina käkimassaan. Niinkö? Joo. Tokela oli vetänyt käkimassaa kaikki nämä vuodet. Ja mulle yllätyksenä, mutta Tokela tietenkin ykkösjätkä, Kyllä. niin se saa vetää ihan mitä se haluaa. Ja mä skulasin sitä, se oli helvetin nasta. Se oli helvetin nasta, käytiin soittaa niitä. Ja, mutta siis, ja sitten me soitettiin Tasarahan kanssa. Tasaraha oli tämmönen Pietari ja näiden jäbien kanssa. Meillä oli sellainen pikkuprojekti. Niillä keikoilla lähti kans. Et itse asiassa mä en usko, että käkimassa on haudattu. Vittu, mä teistä on kiinnostunut, mä haluan vaan viinaa. Eihän sellaista voi haudata. Jonas Brothers kysyy, että ikimuistoisin Leo Lahti hetki. Tuossa tulee aika hyvää tarinaa. Joo. Siis mulle on... No kerran mä huitasin vahingossa. Se ei ollut kyllä... Mä en ollut siellä Leo Lahtena. Mä olin jonkun suomalaisen telkkari. Gretzky voitti jonkun... Tulikohan siitä kautta aikojen pistemies? Vai tekikö Maalienkan tai jonkun? Musta tuntuu, että kautta aikojen pistemies. Ja Bruce McNall, tää konna, niin mä olin siis kameran abbarijätkänä. Pidin piuhaa kiinni tälle ja kameramies meni tossa ja me ollaan se punaisella Matol Forumin jäällä. Ja sitten ne sanoi, että Bruce McNall, että se tulee antaa se palkinnon. Gretzkylle annettiin semmonen maila. Ja se on semmoinen skyfä. Se oli ihan semmoinen pikku tiedätkö, äijä. Niin tulee toi spotlightti tulee päälle ja se kävelee siitä just mun ja sen kameran välistä. Ja mä oon, se tuleekin tosta luukusta. Ja me ollaan siis telkkarissa ja joka puolella mä nostan se piuhan ylös. Niin se menee suoraan se värvi ja flykäsee se tälleen heilataan ja kattoo mua niinku murhaavasti. Ja mä oon, ei aidu, mitään. Anna mennä Bruce, you're up, anna mennä. Ja mutta Leolle varmaan siis joku, mun sankareita oli just nämä Paul Coffey ja nämä jätkät, niin ehkä niiden kanssa keskustelu. Siihen aikaan Kingsale oli semmoinen media-jätkä, nuori kundi. Se oli ihan mun takataskussa, että mä pystyin menemään hallille ja värjäilemään juttuja. Niin Coffey kerran me oltiin sovittu, että mä haastattelen sitä, mä menen foorumiin, niin se media-jätkä, että joo, Paul on tuolla, se on tuolla jäällä, että käy kattoo. Niin mä menin siihen, niin silloin oli siis luistimia. Se oli ihan verkkarit. Joku tuulipuku päällä siinä testaili luistimia. Siis mä lupaan, että ne oli sellaisia niin kuin 10-vuotiaan. Mun pojan luistimen kokoisia, ton kokoisia. Siis silloin oli, Gretzky kertoo kirjassaan, kuinka silloin oli joku, niin kuin, että hän käytti jotenkin, että varpaat jotenkin oudosti kippuraan, mutta Paul Coffeylla oli vielä siitä, niin kuin, sen luistimet oli niin naurettavan pienet. Sitten se veteli, mä olin, että aikooko se oikeasti tunkea ton se jalka? Kyllä. Sitten se lähti kiitää siihen, noin luistelee, maailman kovin luistelija.
No Willie for Sanchez, mitenköhän toi pitäisi sanoa? No sanottiin nyt noin. Kysyy tämmöisen kysymyksen, että koska neuvottelut päättyy ja palaatte Tokelan kanssa dominoimaan radioon? Me oltiin lähellä jo nyt tämän aikana, tämän koronan aikana. Ja sitten johonkin se siinä hyytyi. Ei se niinku fyrkkaa hyytynyt, vaan jotenkin niinku, että aika ei ollut oikein. Kyllä me tehdään se vielä. Kyllä me jutellaan Tokelakaan koko ajan. Kyllä se pitää duunata. Siis yksi tämmönen niinku finaalikausi. Grand finale. Niin, missä torpataan sit niinku kerrankin. Sen jälkeen ei tarvii enää tehdäkään. Niin, tehdään kaikki radio-ohjelmat täysin niinku tarpeettomiksi. Erittäin hyvältä. Niin, kyllä se pitää duunaa. Joo. Hyvä. Sitten meillä ei varmaan ole enää tässä niin kuin virallisesti muuta kuin kiittää suunnattomasti. Tätä tarinaa olisi jatkanut varmaan monta tuntia ja kuunnellut kerrankin ilman olutta jopa. Niin. Niin kuin mielenkiintoista juttua, niin oli todella hieno kuulla näitä. Kiitos, että olit täällä meidän Möysän Bäkkärillä. Sulle tuttu paikka. Me päästiin ekaa kertaa. Oli hemmetin hienoa, että saatiin sut vieraaksi. Tsemppi, hyvää reissua teille. Pitäkää hauskaa Calissa. Calissa. Kyllä. Mielenkiinnolla odottaa sitäkin. Joo. Hyvä. Panna siihen scam.